Lumilla on ollut ihan perustemppuja, eri grabit, eli otetaan käellä laavasta kiinni eri kohdista. Ja lähdetäänpä katsomaan, miten ne menee. Eli näihinkin niin kuin ihan perus suoriin grabeihinkin voi tuoda tosi paljon tyyliä sillä, että boonailee eri suuntiin niitä vähän tavallaan oman fiiliksen mukaan niin eri suuntiin viestä lauta, kunhan jalat vaan mahdollisimman, tai toinen jalka mahdollisimman suorana aina oli grabi.